No heissaan pitkästä aikaa. Kesken koiramatkan tuli idea, että voisin taas vähän kuvailla tätä loppukesää. Täällä on just satanut vettä. Siis itse asiassa monta päivää. Aina kun mä lähden ulos, niin aina sataa ja kun mä pääsen sisälle se loppuu. Mutta nyt onnistuin, että se loppukin just kun me tultiin ulos. Hei, mikäs täällä on? Tuossa katso. Mennään tästä. Katsotaan, mitä täällä on. Kattokaa. Täällä on rastia. Mitä nää on? Siellä. Mistähän sais kartaa, että vois etsiskellä noita? En tiedä. Hei, mä en arvaa lähteä sinne, siellä on kallioita. Muurahaiset on työn touhussa. Ajattelin, että jos mustikato, en tiedä kuka on kerännyt. Täällä on hirveästi mustikkaa, mutta niin, kyllä niitä nyt on jo, koska niitä myydään laatikkokaupalla, niin onko ne käyty jo jollain poimurilla nyppimässä? Mä en kyllä ymmärrä sitä, että niitä kerätään myytäväksi. Ja sitten nämä, jotka haluais oikeasti jo itselle pakkaseen, niin ne jää vähän niin kuin ilma. Koska ne on keritty jo kerää. Ei täällä ole niin kuin näkyy. Saankohan mä kuvaa? Täällä ei sitten niin mustikkaa. Kaikki on kerätty. Ja täällä niin kuin näkyy, niin täällä tätä mustikkamaata kyllä, odota, ihan riittävästi on. Täytyy vaan kävellä vähän varovasti nyt, kun mä sain toiset lenkkarit ja mä en ole näihin vielä tottunut, että kuinka nämä pitää märällä kelillä. Nämä on kyllä juoksuun tarkoitetut, mutta ainoat lenkkarit, mitä mä pystyn jalassani käyttää. Kattokaa, ne on hienot. No, hienosta niin tiedä, mutta kelpaa. Ja mulla on sekin huono puoli, että ne pitää olla aina Adidaksen lenkkarit, kun niissä on mun jalkaan hyvä lesti. Ja kun toi selkä on leikattu, niin mä en pysty mitä tahansa käyttämään ilman, että rupeaa selkää särkeen. Niin sen takia mulla on vähän. Joudun sitten hiukan niitä tutkiin aina. Mä oon kyllä kokeillut. Mä en osta mitään perus niin sanottuja Tokmanni-lenkkareita, että mä ostan merkkitavaraa sillä kohtaa, koska mun selän terveys menee kuitenkin kaiken eelle, niin mulle sillä ei ole mitään väliä, mitä se maksaa, mutta silti mä koitan säästää. Ja nyt löysin sitten tämmöiset koiralenkkikengät. Tai no, mulla on tapana kyllä käyttää niitä sitten muulloinkin, mutta nämä koiralenkit nyt kuitenkin tuon selän päälle ottaa eniten, niin sen takia täytyy pikkusen sitten satsata. Oi, kun tää on semmonen hautavan kuuma. Se olisi niinku huonosti lämmitetty sauna. Tiedättekö, kun menette saunaan ja siellä on semmonen about 50. Ei ole niinku kylmä, eikä vielä kuumakaan. Ja se ilma seisoo. Täällä on just sellainen keli. Se ei ole yhtään hyvä mulla, kun olisi sitten kuuma. Aha, tulee koira vastaan. Täytyy koittaa ohittaa se sellainen sopivasti.
No, sehän soi yllättävän hyvin. Aina ei voi tietää. Jos olisi tullut samanlainen, niin sitten olisi alkanut rähinä. Tää hankava ääni, mikä tässä kuuluu, niin se tulee tästä flexistä. Vaikka tässä sanottiin, että on hiljainen, mutta kyllä se näköjään näillä videoilla tosi hyvin kuuluu. Täällä on vihreätä. Herra jästä, että on vihreätä. Sielulepää. Onko täällä vadelmia? Nekin on kerätty. Tässä on tosi vähän vattupuskaa, kun tuo vähän toisella suunnalla siellä on kyllä, mutta nämä mitkä on kaikki tässä polun varressa, niin ne on melkein hypitty puhtaaksi. Nyt että onko ukoilun tee. Ja se vaan kuule kirkastuu. Jes. Hän ottaa vaan vähän hengityksen päälle tää seisova kosteen lämmin ilma. Se on oikein kuuma, niin se ei ota, ja jos on kylmä, niin sekin kyllä ottaa, mutta sen takia mä teen talvella tosi vähän videoita, kun en pysty kauhean kauan olemaan ulkona. Keuhkot ei oikein tykkää. Mä oon aina miettinyt, että mä en kuulu Suomen ilmastoon. Mun tarvitsisi päästä oikeasti johonkin lämpöiseen, suolaiseen ilmastoon. Se olisi semmonen mulle kaikista paras. Ehkä sitä joku päivä. Joku vuosi. Tai siis ei mikään ehkä. Mä oon sen jo päättänyt, että vielä tulee ne vuodet, että talveksi lähdetään jonnekin päin. Tai minä lähden. Lapset rupeaa olemaan sen verran isoja, että niin, niillä on omat menonsa jo. Yksi on enää kotona ja sekin on parin vuoden päästä täysi-ikäinen. Niin sitten voisi ajatella, että meikäläisenkin ura aukenee. Tai urasta tiedä, mutta sitten lähdetään niiden omien unelmien perään. Hetki täytyy vielä jaksaa. Sitä ennen voi mennä sitten sillai lyhyeksi aikaa, vaikka vähän useamminkin, mutta sitten kun ne on jo kaikki täysi-ikäisiä ja noin niin, ja tätäkään karvakamua varmaan ei sitten enää ole sillä kohtaa ole. Se on nyt jo niin iällä. Sen jälkeen mä oon päättänyt, että en välttämättä sitten ota. Mulla on koko mun ikä syntymästä tähän päivään saakka ollut jotain eläimiä. Niin. Mä ajattelin, että matkustaminen niiden kanssa on vaikeaa. Ja sitä mä oon päättänyt alkaa harrastaa. En ole vielä puusta pitkään senkään asian kanssa päässyt koskaan. Tilanteiden ollessa ne mitä ne on ollut. Mutta tästä on hyvä, pohjalta on hyvä ponnistaa, sanotaan näin. En ole koskaan ollut lentokoneessa. Laivalla on kyllä mennyt. Junalla on mennyt. Hei, takaisinpäin. Niin. Aha, siellä tuli joku haju vastaan. Mitähän se haistelee? Poskipörinöitä tulee ainakin. Takaisin.
Ja kierrä se puu. Siellä on mennyt nyt. Ei siitä välistä. Ei, kun takas. Tules tänne sieltä. On pari kertaa löydetty jäniksenraadan palasia, jotka olikin sitten todella mielenkiintoisia. Niistä ei koskaan tiedä, missä niitä on. Niitä voi olla ihan missä vaan. Ja täällä kulkee kyllä. Täällä on jäniksiä ja täällä on kettua, täällä on peuroja, täällä on siiliä, täällä on hiiriä, päästäisiä, kaikkea. Käärmeitä en ole nähnyt. Vaikka ihmiset kauheasti niistä varoittaa, mutta mä uskon siihen, että niin kauan kuin on muurahaispesiä, niin ei ole kyllä käärmeitä. Mutta niitä ei ole kyllä. Täällä on niin paljon muurahaisia. Kaikkea muuta on kyllä. Enkä ole nähnyt vielä niitä. Mitä ne nyt oli, ne Espanjan etanat. Niitä isoja. Mä kuvia nähnyt niistä kyllä, mutta tänne ei ehkä ihan tänne suuntaan, mutta sanotaan, että muutaman 10 kilsan säteellä niitä on kyllä nähty. Täällä niitä ei ole vielä. Oho. Siellä tehdään töitä. Kuuluu kauhea murina. Tää on vähän tällaista luonnonvarasta. Täällä on kaatuneita puita ja kaikkia tuo pitkin poikin. Aina saa olla vähän varovainen. Sitten täällä on semmonen uusi lajike tullut tänne välillä. Joutuu vähän ottaa niitä pois, semmosia alkoholitölkkejä. Ne on rantautunut. Mutta mä yleensä keräilen ne pois, koska mä en halua sitä, että mikään mettäylikko tai koira tai kissa tai mitä täällä ikinä liikkuukaan, niin teloo niihin itteensä. Jälkikasvu nauraa, että kun en itse käytä ollenkaan, niin mä saatan tulla ulkoa sillä, että mulla on kainalo täynnä tyhjiä. Niin aina nauraa. Jaha, mä kävin puskassa salaa. Mä oot, juu, niin kävi. Oli muuten tosi nopea. Eikä tullut missään. Täällä. Siellä on vadelmia. Tuo kauempana. Tästä eestä on kaikki lähes nypitty, mutta tuo törmällä. Täällä on jonkun majapaikka. Ei vaan. Se on oiva paikka. On ilmeisesti otettu ilta-aurinkoa. Ilta-aurinko paistaa tähän. Ja sateensuojassakin on saanut olla, kun oli sillan alla. Niin unohdin taas katsoa tätä puhelinta. Mä saatan kuvata tässä nyt pelkkää hiekkaa tai ihan mitä vaan, mutta älkää antako se häiritä. Yritän kuitenkin tässä kutakuinkin pysyä karvakorvan vauhdissa mukana, mutta huonolla menestyksellä. Sillä on kiire. Mihinkä sen haluaa? Aatas hetki.
Pakko pysähtyä, rupeaa tulee kuuma. Apua. Mulla täällä on lämmintä, vaikka täällä aurinko paistaa. Varmaan 20 astetta pitkän matkan. Aivan järkyn kuuma. Eikä mulla ole juotavaa eikä mitään mukana. Pakko palata takaisinpäin. Kohta se juoksee tänne ja rupeaa valittaa, kun ei me liikuta. Se ei tykkää, kun mä seison paikallaan. Noin, häntä menee jo alas. Sitten alkaa semmonen valitus. No ei alkanut, kun sanoin. Katso vaan, ei mies puhu mitään. Anna tulla nyt vaan, mennään. Mutta mä taidan laittaa pois nyt tämän videon. Näkyllään taas kun aika on. Ja hengästyttää meinaan sen verran, että puhumisesta ei kohta tule mitään. Mutta nähdään taas jossain kohtaa. Se on moro täältä erää.